tuotteeseen on viime kerralla. Niin se näytti kuulemma jotain tonnin seteli-ilmettä, että mistä sä puhut. Täällä mä oon kakkoskerroksessa. Ketään ei näe. Mitä helvettiä? Ampuks joku teitä? Tapoin. Onko tietoa missä? Mulla on basuuka. Räkkäsin. Ai, moi, Pate. Vittu satra. Otan loadoutin tosta alhaalta. Vittu, kun avautuu ovi. Mä kyllä tää portaa ikastaa tolle. Hyvä. Täällä on joku toinenkin. Mun luona jossain. Se on siellä alla. Ne hyppäs alas. Se joutuu tuleen tosta. Se teki hölmösti. Ostakaa jo. Mä ostan itseasi. Jääsmäski, noin. Hyvä. Meidät aika hyvin. Ne oli aika hyvin suojassa siellä. Ai kulakki on tuljettu, voi vittu. Makehoidon homma. Mulla oli sitten eikö niin, sulla onkin käsnyt. Nadeta se vittuu sieltä. Kova. Näytti vähän kyllä cheataamiselta, Make. Ammuit lonkalta sen. Me ei kerrota kellekään. Tätä poikkeelta tulee myös jotain. Hyvä. Yks enää. Tarjoan kaljat, jos vedät finishing movella. Sä tiedät, missä se on. Sillä on nasse. Ai ai ai, kyllä yes. Helppoa! Käit ilman bisseä, mut onneksi saatki sinukan juoja. Voi vittu. Mä käyn, kun se on hyvä duuni. Pois käy vähän kurkkaamassa. Seuraavaa peliä vaan. Yeah.